Olkaa hyvä. Et mä löysin Kallelle päiväkoffi. Eiks kuulosta tosi hyvältä? Hyvältä. Miltä? Hyvältä. Joo, tosi, tosi hyvältä. Järkevä selitys. Murhalle. Kaikki selviää vanha... Kaikki selviää... Järkevä selitys murhalle. Mennäänkö niinku step by step? Maisteri Lattu. Nyt sä tajus, että sen kannattaa siirtää paperit eri pitäjään. Kannattaa siirtää kirjat naapuripitäjään. Mistä se naapuripitäjä tulisi? Vattu! Nyt sä tajus, että sen kannattaa siirtää kirjansa. Järki hevon vittu. Miten sä voit tolleen? Mä en vaikka, mä... Sen kannattaa siirtää paperit toiseen pitäjään. Vai? Teet sä tahallaan sitä? Mä en siis muista. Muista sen päivänsä, että se on paperit eikä kirjat. Mitkä kirjat? Nyt sä tajusit, että sen kannattaa siirtää kirjat toiseen pitäjään. Se seurustelee insinöörin kanssa. Ei ku yrittää. Miten sä voit ummistaa silmästä? Nella kävi sen kimppu ilman mitään. Älä jauha, sori. Viola ei oo tehnyt yhtään mitään. Nella kävi sen käy... Pitäisikö meidän mennä elttiin Iljalle niitä rattaita? Se on kyllä hauska homma. Se oli katastrofi. Noinko helposti sä luovutat? Ainakin tämän kohtauksen suhteen. Mitä jos mä sanoisit suoraan, että sä haluat palata yhteen Jirin kanssa? En mä oo sen kanssa palaamaan yhteen. Mitä? Miten muutenkin se tuntuu, kun se on jossain aineissa? No kun tässä on niin pitkä odotus, niin tulihan sun olla tässä. Oot sä tosissas? En. Venä, mikä se on, mikä se on? Eikä meidän tarvii huolehtia vuokrasta tai työtilanteesta. Joo, kiitos. Mennään vielä, kiitos. Tänne irrallinen. Joo, no niin. Nyt kuvataan. Kerrankin hiljeni. Tollasille pikkupimppu. Miten toi pimusana voi olla noin vaikee? Pimu. Vaan se on tavallaan se faija. Niinku tavallaan. Ante vittu, ale. Simo. Peukalla oli. Peukalla. Mä sainkin sut kotiin aiempaa odotetun. Mitä sä sanoit? No ei voi nyt mennä. Oliko sulla jotain asiakin? Se olisi tuolla alakerrassa. Tässä olisi pari allekirjoitusta sulta. Se kasi kännissä täällä. On jo myö. Oliko sulla jotain asiakin? No se olisi tuolla alakerrassa. Tässä olisi pari... Se olisi tuolla alakerrassa. Tässä olisi pari nimikirjoitusta. Allekirjoitusta. Se olisi tuolla alakerrassa. Pitäisi saada pari allekirjoitusta. Helvetinmoinen koulutus takana, eikä se sitten... Kaikki puheopettajat. Tässä saadaan edetä pari allekirjoitusta. Joo. Sehän meni hyvin. Hienosti. Käytetään se. Rakastan sua niin paljon. Mun pitää nyt lähteä. Anteeksi, mä tiedän. Mun päätä ei näkynyt. Meinaat sä vaan haippu? Näköjään. Meiltä tuli tänään tämmöstä ihanaa riski-kriisi. Oli mitä oli. Mä olin lampakko lyödä. Ei ku mitään.